She's fallen from grace for fooling us all. All right! Maximal Training Goal. Kunnon tuloksia, maksimaalisia tuloksia. Seuraa mukana. Jalkaprässi, jalka-asento leveä. Jalkaprässi, jalka-asento leveänä kohdistuu takareisiin, pakaralihakseen. Totta kai etureisikin aktivoituu, mutta suuri rasitus menee takareidelle ja pakaralle. Mitä leveämpi jalka-asento, sitä enempi takareisi aktivoituu. Näin. Rauhallinen alaslasku, viedään todella alas, niin alas kun selkä antaa periksi, että selkä ei saa pyöristyä. Näin, ja vielä kerran. Hyvä. Jalkaprässistä toinen versio, jolla haetaan rasitusta etureisille. Tehdään jalka-asento kapealla ja mahdollisimman alhaalla levyllä. Eli tuodaan polvia kohti kehoa. Näin, ja venytys tapahtuu etureidessä. Rauhallisella laskulla. Liikettä voidaan tehostaa jännityksen säilymisellä reidellä. Ei lukita yläasennossa reisiä tai polvia. Näin jännitys säilyy reidessä koko suorituksen ajan. Hyvä. Toisin sanoen jalkaprässi liikkeenä, mitä ylempänä jalat, mitä leveämpänä jalat, sitä enempi takareisi aktivoituu. Mitä kapeammalla jalat, mitä alempana jalat, sitä enempi etureisi aktivoituu. Jalkaprässi kummallakin tapaa jalkojen perusliikkeitä, raskaita. Suosittelen tekemään 2-3 sarjaan per harjoitus. Toistomäärä voi olla hyvinkin lyhyt, 6 eteenpäin. Yli 15 prässisarjat, erittäin raskaita suorittaa jo hengityselimillä.